Tervetuloa Palmuuri-maailmaan. Palmuir on suomalainen perheomisteinen yritys, joka tarjoaa hienoimmista luonnonmateriaaleista valmistettuja tuotteita, kuten B-Muir-vaatemalliston, asusteita, kodin sisustustuotteita ja uniikkeja lahjoja. Inspiraatiomme lähteenä toimivat Suomen luonto sekä toisaalta urbaani kaupungin syke. Palmuir on tunnettu väreistään ja laadustaan. Ikonisimpia ja myydympiä tuotteitamme ovat parhaimmasta Sisä-Mongolian kashmirista valmistetut Highland ja Helsinki Kashmir huivit. Ne ovat unelman pehmeitä, kevyitä ja todella lämmittäviä. Huiveja voi käyttää usein eri tavoin. Upean kashmirin lisäksi meitä löydät uniikin ja muhkean Aurora Kid Mohair huivin sekä muita luonnonmateriaaleja, kuten silkkiä, pellavaa ja alpakan villaa. Tuotteemme ja materiaalimme on suunniteltu helposti yhdisteltäviksi ja muunneltaviksi asukokonaisuuksiksi. Monet tuotteista ovat unisex-malleja. Palmuir on paras kumppani matkoilla. Tarjoamme ylellisiä kashmir-asusetteja, matkustamiseen suunniteltuja tuotteita, kuten passikoteloita, unimaskeja ja kashmir-sukkia. Useat tuotteistamme ovat myös personoitavissa nimellä tai nimikirjaimin. Palmuirin kodin mallisto sisältää tuotteita kodin jokaiseen huoneeseen. Mallisto perustuu ylellisiin luonnonmateriaaleihin, kuten baby-alpakkaan, eurooppalaiseen pellavaan ja Egyptin puuvillaan. Tuo kylpyhuoneeseesi kylpylätunnelmaa Palmuir Spa-malliston tuotteilla. Hemmottele itseäsi pehmeimmällä supimapuuvilla pyyhkeillä ja muista rakkaimpiasi nimikoiduilla Portofino-kylpytakeilla. Tuo ylellisyyttä kattaukseen eurooppalaisesta pellavasta valmistetuilla lautasliinoilla ja kristallisilla kynttilän jaloilla. Aisti Palmuirin hienoimmat materiaalit jo ensimmäisestä kosketuksesta ja nauti vuodenvaatemallistamme pehmeydessä.